Tarinatalli. Mä muutin takas niin kuin, vanhempien luo. Niin sä palasit sitten hetkeksi vanhempien luo. Joo. Ja taas sinne Turkuun. Joo. Sitten mä olin vaan silleen, että tässä iässä kaikki muuttaa pois kotoota. Joo. Ja totta kai, mitä mä teen? Mä muutan takas. Mä muutan himaan. Mutta sekin kuuluu elämään. Voi tulla niitä vaiheita, että muuttaa omille ja sitten tulee joku ero tai joku ja sitten tullaan takaisin. Tää on ihan normaalia. Joo. Ja mä lupasin itselleni, että mä teen 2 vuotta niin paljon töitä, kuin mä pystyn tekemään. Ja sen jälkeen mä ostan sen kämpän. Mulle ei ole väliä silleen, että mä teen 2 vuotta niin paljon duunia, että mä pystyn ostamaan just semmoisen kämpän, mitä mä haluan ostaa ja mistä mä tykkään. Ja silloin 2020, kun niinku tää kaikki some mulla niinku alkoi silleen tosi paljon, tai se suosio lähti silleen nousuun, niin mä tein silloin niin paljon duunia, että sit kun mä olin silloin mä olin tehnyt sillä 2 vuotta duunia, niin silloin mä vaan olin kerännyt niinku kassalle rahaa niin paljon, että mä olin niinku pystynyt miettimään sitä asunnon ostoa. Ja sitten mä tulin Helsinkiin. Ensimmäinen asunto, mitä mä menin katsomaan, mä ostin sen. Ja siellä mä asun. Asut vieläkin samassa asunnossa vai? Joo. Koska se oli vaan sillä, että se oli niinku, mä tiesin tasan tarkkaan, mitä mä haluun. Mä tiesin, että mä haluan sen marmorilattian, mä haluan upean keittiön, mä haluan sen vaatehuoneen ja mä haluan, että siellä on niinku hyvä vibe ja tunnelma ja tälleen näin. Ja sit mä oon tykännyt siitä kämpästä niin paljon, että mä asun vieläkin siellä. No niin, eli hyvä ostos. Eli lasket sä, että 2020 lähti sit isosti se somejuttu vai? Joo. Aika jännä, että jotenkin mä olisin voinut heittää helposti, että siitä on kauemmin aikaa. Joo, 2020. Joo, ehkä toi on merkki siitä, että miten tavallaan isoksi sun juttu on kasvanut, että jotenkin mä mieltäisin, että se on paljon pidempi aikaväli. Ei tässä kuin 3 vuotta sitten ei käytännössä. Niin. Alle 4. Miten se lähti? Mikä se juttu oli? Mitä siinä tapahtui? TikTok, Snapchat. Sä rupesit tekemään... Mä en tiedä, kun mä en asunut Suomessa. Kukaan ei tiennyt musta mitään. Kukaan ei ymmärtänyt, kuka tää Erna on. Tai siis musta tuntuu silleen, että kukaanhan... Mä tulin jostain puskista, koska mähän en ollut asunut edes Suomessa. Ja sitten mä olin tekemään Suomessa kontenttia ja suomeksi. Kaikki oli vähän silleen, että kuka tää varmaan on ja näin. Ja sitten yhtäkkiä tästä ollaan. Tai sillä lailla, en mä tiedä. Niin nimenomaan toi on olennaista, että sä et ollut missään reality-ohjelmista tullut tutuksi. Ei. Oot sä oikeastaan ollutkaan missään reality-ohjelmissa, paitsi tuossa fitnesspäiväkirjoissa sä oot? Joo. En ole ollut muissa. Enkä haluukaan mennä. Se ei ole mun juttu ja mä en halua mennä. Siis mulla on vaan semmoinen täysblokki. Mutta sä oot käytännössä rakentanut ton jutun tosiaan, että useimmiten tarvitaan joku tällainen, jos mietitään nyt suosittuja sometyyppejä, niin kyllä ne käy reality-ohjelmissa, varsinkin alkuvaiheessa itseään tekemässä tunnetummaksi. Tai sitten on joku muu syy, mistä on tullut tutuksi. Se voi olla myös jonkun vaikka puolison kautta. Niinpä. Mutta ei se ole sellaistakaan, että sä oot ihan vaan niin kuin, sä tosiaan tupsahdit tyhjästä marmorilattialle kallioon. Ja aloit painaa. Mistä sä tiesit, mitä sä rupeat tekemään? Oliko itsestään selvää, että tällaista sisältöä mä teen? No se on ollut aina sellainen luonteva Valmennuksia mä oon tehnyt vuodesta 2018. Sillä että mä oon tehnyt niitä aika paljon kuitenkin. Ja just perus niin kuin arkeen, mä vaan tykkään kuvaa ja silleen, se ei tunnu mulle silleen raskaalta. Ja sitten mä vaan näytin tosi paljon mun treenejä ja elämää ja kaikkea, niin I don't know. Mä muistan, susta oli joku, tästäkin on muutama vuosi aikaa, mutta susta oli iso lehtijuttu jossakin lehdessä. Olisiko se ollut jopa Helsingin Sanomissa, voisiko olla? Okei. Mä tiedä tästä mitään. No ei sitä sitten ole ehkä ollut. Okay. Siis sen sun iso haastattelu joskus siellä aika alkuvaiheessa. Onko tämmöinen ollut? Muistanko mä väärin? On, siis mä oon tehnyt varmasti jotain haastattelua HSL. Siis mun mielestä viime vuonna oli jotain, mutta mä en muista itsekään ehkä sitä. Mutta se jotenkin mä muistan, että silloin jotenkin, ja sitten mä nyt oon tietysti seurannut somea paljon, niin on jotenkin tosiaan noteerannut sut kans kyllä. Mutta en jotenkin, tää tarina on just niin mielenkiintoinen. Kyllä mä pikkasen vielä, jos Erna sopii, niin kyselen, että sä saat sen kuulostaa yksinkertaiselta, mutta se ei sitä ole. Okay. Et se, että joku ottaa kameran ja rupeaa kuvaamaan ja tekee valmennuksia, ja sitten se on mennyt noin hienosti kuin sulla, niin ei se ole noin helppoa. Siihen tarvitaan niin kuin älliä, analyyttisyyttä, ehkä oikeita ihmisiä ympärille, vähän tuuria
ja paljon muutakin. Näin mä sen ainakin itse ajattelen. Niin pitää. Siinä pitää palasta olla niin kuin kohillaan. No lähdetään hakemaan nyt vähän niitä palasia, eli tavallaan sä tajusit sitten jotenkin siinä hetkessä, että tämähän on tavallaan etulyönti, että oliko se vähän jopa, että se erilaisuus, mistä mun ala-asteella kiusattiin, niin itse asiassa tällähän mä voin erottua. Joo. Oliko tämä semmoinen selkeä oivallus, minkä sä ehkä teit? Musta tuntuu, että joo, ja musta tuntuu, että tänä päivänäkään, vaikka mä oon joidenkin kanssa vaikka jossain ryhmässä, niin musta tuntuu silti, että mä en kuulu siihen ryhmään tai että mä en kuulu siihen porukkaan. Että mä oon aina ollut semmoinen niin kuin yksin matkustaja, ketä niin kuin tekee just niin kuin tekee, ja mä viihdyn tosi paljon yksin, ja mä en ole semmoinen laumaeläin, ja musta tuntuu, että se tulee myöskin siitä, että mä oon niinku tehnyt aina taitoluistelua, mikä on yksilölaji, ja sillä lailla, että mulla on niinku just tosi paljon vaikka ystäviä ja näin poispäin, mutta jokaisen kanssa meillä on tosi intiimit välit, että mä en ole ikinä myöskään kuulunut silleen just porukkaa, ja mun mielestä se ehkä tuleekin siitä, että koska mä koen, että mä oon jotenkin niin sillai, en mä tiedä, eri tavalla erilainen. Ja sitten jokaisen myöskin on joku ennakkoluulo ja bla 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 bla. Niin, I don't know. Mutta kuinka paljon sä toit sitä taitoluistelutaustaakaan esiin? Missä vaiheessa? Silloin alkuvaiheessa somessa. Toit sitä millään tavalla? Välillä. Kyllä mulla oli jotain haastatteluja ja tällaisia niin kuin Viron puolella justiinsa siitä taitoluistelusta ja näin. Mutta en mä sillä lailla ole kauheasti tuonut. Joo. Kyllä mä välillä näytän, mitä mä teen jäällä. Harvemmin. Mutta nimenomaan sitä alkuvaihetta, kun se tavallaan alkaa se maine tulla. No sit sä rupesit sä heti myymään valmennuksia myöskin siinä vaiheessa. Joo, mä aloin aika nopeasti. Mä kävin totta kai sen personal trainer koulutuksen ja justiinsa niin kun, no nyt mä aloitan niin kun psyykkisen valmennuskoulutuksen nyt tälleen syksymällä. Niin sit kun mä oon saanut ne kaikki lisenssit ja mä käyn kun mä kävin ne kaikki just noi tarvittavat koulutukset siihen, niin sit mä vaan olin silleen, että okei, että mä haluan nyt viedä tämän silleen muillekin. Koska mulle tuli niin paljon kysymyksiä. Miten sä treenaat? Miten sä syöt? Miten treenaat? Paljon teet? Bla bla. Tiedätkö silleen, että mä en jaksanut enää vastata silleen DMS jokaiselle mimmille silleen, että tee näin. Mä välitän tosi paljon silleen, että mä haluan, että jokainen, ketä saa multa jotain ohjeita, että ne onnistuu siinä, niin sitten mä vaan huomasin silleen, että niin paljon kysymyksiä, että mun on pakko niinku tehdä tää valmennus, koska se muutos, minkä mä oon tehnyt siinä parissa vuodessa, niin se on totta. Ja mä en ole käynyt tekemään sitä missään niinku leikkauspöydällä, vaan se on oikeasti vaan sitä, että sä syöt näin, sä treenaat näin ja se koko pakka on kasassa. Ja silloin, kun esimerkiksi mulla tuli just tosi iso muutos pakaroihin, niin just silloin tuli kaikkea, että joo, että se on käynyt niinku tekemään jonkun leikkauksen ja joku jätkä on maksanut sen leikkauksen ja siis oli niin paljon juoroja siitä, että mistä mun pakarat on tullut. Mä sanon, ne tuli siellä keittiössä, ne tuli siellä salilla, ne tuli siitä, kun nukku hyvin, että ihmiset just silloin, kun tuli isompi muutos justiinsa omaan kroppaan ja mä näytin, että miten mä treenaan, niin ne ei halunnut uskoa sitä. Ne olivat se, ei toi mahdollista. Miksiköhän ne ei halunnut uskoa sitä? En mä tiedä, kysy niiltä. Niin, no se on just näin. Mutta siis tarkoitatko se sillä muutoksella, että kun sulla on se syömishäiriötausta siellä, niin siinä 2 vuodessa susta tuli niin kuin hyvinvoiva terve... Mä tein elämäntapa muutoksen. Joo.